tässä nyt sitten maali tulee, niin varmasti räjähtää ja siinä ratkaisu tulee! Aivan uskomaton ratkaisu! Jäähy on tulossa! Kiekko Espoon, anteeksi Ketterälle! Ja sieltä sitten maalivahti lähtee pois, kiekko Espoolle, 6 kenttäpelaajaa ja kiekko omiin! Ja tämä epäonninen soturi, se on Sakari Turtiainen ja voi vain kuvitella, mitä tässä tapahtuu, mutta aivan uskomaton loppu. Tässä näin käsi pystyssä ja maalivahti irtoaa ja Turtiainen pistää omiin kiekon. Aivan uskomaton, ei näitä voi kirjoittaa. 6. kenttäpelaaja oli tulossa. Ja tässä ei sitten Turtiainen havainnut sitä, että maalivahti oli jo lähtenyt sieltä pois.